nyt takana päin ja 0-2 päättyi peli Hongan voittoon. Vaikutti siltä, että tänään päästiin dominoimaan aika lailla kentän tapahtumia ja peli näytti ajoittain jopa niin kuin helpolta ja leikittelevältäkin. Miltä se siellä kentällä sitten tuntui tämän päivän matsiin? Siis ihan hyvältä tuntui ja sillä tavalla, että oli niin kuin homma kontrollissa koko ajan, että saatiin tosi paljon maalipaikkoja. Sitten ehkä se viimeistely oli semmoinen, mikä oli vähän heikompaa sitten tällä kertaa. Linda, mitä ajatuksia sulla tuli tästä pelistä? Joo, me oltiin valmistauduttu hyvin tähän peliin ja odotettiin ehkä kovempaa prässiä, että mitä tuli. Mutta hyvä näin. No, minkälainen vastustaja Åland oli tänään? Tuntui, että ainakaan Hongalla ei ollut jalat jäänyt laivaan. Että olisi voinut ehkä luulla toisin päin, että Åland olisi tullut vieraiksi meille. Mutta oliko Åland niin kova kuin odotettiin? No, siis silloin kun Danny sanoi, niin ehkä ei tullut ihan niin kovaa kuin olisi voinut. Ja vähän ehkä peitteli enemmän syöttösuuntia, ettei tullut siihen iholle niin paljon. Joo, oltiin ehkä niin odotettu vähän vaarallisempaa Ålandia, että ehkä jäi vähän tuhnuksi niiden hyökkäykset, mutta joo, tehtiin hyvä työ. Tosiaan kai sä sanoit, että viimeistelyssä olisi voinut tänään olla vielä parempi, vaikka kaksi maalia saatiinkin aikaiseksi, niin sä teit niistä ensimmäisen, se oli komea laukaus. Olisit sä kertonut siitä vielä, mitä se tilanne pääsi syntymään? Muistaakseni sillä, että nousin vähän sieltä laidasta ja sitten Eltsulla käytiin siellä tai pelasin Eltsulle sinne ylös ja sitten se pelasi kivasti siihen keskelle jatkoin matkaa. Ja sitten taisi olla yksi tatsi ja sitten vaan lauoin sinne päin kovaa. Se oli riittävän tarkka, se oli hieno maali. Danny siellä keskikentän kamppailuissa, niin tänään ehkä oltiin parempia kuin vastustaja, niin oliko siellä minkälaisia haasteita siellä keskellä vai? Aika paljon jätti tilaa siihen keskelle, että päästiin aika hyvin dominoimaan keskikenttää siinä ja kaksin kamppailuissa mun mielestä me oltiin terävänä tänään, että siinä on niiden vahvuudet, mutta otettiin ne ihan selkeästi pois tänään. Danny, säkin pääsit tälläämään tänään maalin. Menikö se sivuvapari sillä tavalla kuin pitikin? Joo. Ainahan mä sinne yritän, mutta ei. Otetaan uusi. Joo, siis katoin, että takanurkassa oli tilaa ja ajattelin, että heitän pallon sinne, että jos ei osu kehenkään, niin menee sitten ainakin suoraan sisälle. Ani, se oli hyvä.